Ja hyvää iltaa kaikille, ja tänään meillä on Jukka Juntunen kertomassa maailmanmenon tasapainottamisen keinot 2 otsikolla. Tervetuloa Jukka kanavalle ja annan sulle puheenvuoron. Kiitos. Kiitos, että olette kuulemassa ja olen kiitollinen tästä tilaisuudesta päästä puhumaan. Se on jonkinlainen syvä velvollisuuden tunne tavallaan myös siinä taustalla, että miksi tuntuu järkevältä, että näistä asioista on tärkeää puhua. Ja näistä tämä nyt on niin, että tulee valikoitumaan ties minkä perusteella, että mistä asioista me nyt puhun. Jos koko luennon aiheena tai silloin 1,5 kuukautta sitten, kun täydellä kuulla puhuin viimeksi, kun nyt on uusi kuu juuri alkanut, niin aiheena on vapaa energia ja maailmanmenon tasapainottamisen keinot ja muut. Niin tarkoitus on siis tuoda esille sitä tosiasiaa, että ratkaisuja meidän maailman erinäisiin ongelmiin ja epätasapainotiloihin niin on olemassa kyllä paljon, että niistä ei ole mitään pulaa ja meninkin käydä joitain perusasioita läpi, varmaan aika lailla niin kuin viimeksikin, puhua eri osa-alueista ja katsotaan mitä kaikkia jostain pitää aloittaa. Kokisin aika tärkeänä, jos minulla on nyt tarkoitus jotain tässä saada viisasta sanottua tai olennaista tärkeää tästä maailmasta, niin joo, tämä on pyhittämisen arvoinen tilaisuus. Olen kiitollinen tästä ja kiitän teitä kuulijat, että te olette sinne päätyneet kuulemaan ihan tällä hetkellä, kun on nyt. Ja tässä on kyse kollektiivisesta kokemuksesta ja kollektiivisesta tiedonjakotilaisuudesta, joka on oikeastaan aina päällä jokaisen ihmisen joka hetkessä. Ja koska tämä on kollektiivinen, niin se on tärkeää, merkityksellistä, että missä tunnetilassa me ollaan täällä nyt. Itsellä on ollut viime tunnit aika semmoinen, että on tosi paljon energiaa tuntuu virtaavan, vähän kuin hermostunut tuntemus. Ja tässä on nyt selittämässä sitten jotain. Se on tärkeää, että nyt siis jokainen kuulija, se edistää tämän koko homman toteutumista parhaalla mahdollisella tavalla, jos jokainen kuulija ja tässä yhteydessä olija, niin menee sydämessään ilon ja rakkauden tuntemiseen, kohottaa omaa sydäntänsä, menee niin kuin rakkauden tuntemiseen, mitä jos kuvittelee jotain rakasta ihmistä tai maata ja ihan siis herättää sen rakkauden tuntemisen valon siellä sydämessään, niin se on hyvä yhteismeditaatio.
Viimeksi puhuin siitä, että energia pyrkii harmoniaan, tasapainoon, ja sillä on luontainen pyrkimys siihen, ja se pyrkimys tasapainoon ja harmoniaan näkyy kaikkien mahdollisten elementtien tasolla ja kaikissa elämän asioissa myös elämässä. Se olisi sovellettavissa myös meidän yhteiskuntaan ja meidän elämiin, vaikka me ei olla aina ja nykyaikana kauhean tasapainoisesti siinä yhteisössä itse tai yhteisö ei ole tasapainossa laajemman kokonaisuuden tai yksilöiden kanssa. Ne on paljon sitä liikkeellä. Niin sitähän me tässä, että on olemassa se ihan täydellinen sellainen kipinä energian lähde. Kipinä energian lähde, joka vaan päätyy oikeassa paikassa aktivoitumaan. Voi muuttaa tätä maailmaa totaalisen paljon kaikkien elementtien tasolla ja asioiden tasolla. Ja me täällä ihmisinä, meillä on tosi tärkeää nyt valita hyvin, mitä me täällä päätetään, mitä me päätetään tehdä ja muuta. Mutta tuossa on olennainen juttu se, että meillähän tarjotaan paljon valinnanvaraa ja vaihtoehtoja tässä yhteiskunnassa. Nettiäkin pyritty kehittämään siihen, että kun avaa nettiyhteyden, niin siinä on valmiit painikkeet, että painan näistä. Monilla lapsilla ja nuorilla aikuisilla on käsitys, että netti on pääasiassa sitä. Ja se on tämä systeemin agenda oikeastaan, että ollut siis, että ihmisten käsitys siitä, mitä tämä internetti mahdollistaa ja tieto yleensäkin, mitä se mahdollistaa ja yhteydenpito, niin että se rajoittuisi tosi vajavaisesti tiettyjen asioiden piiriin, jotka on ennalta säädettyjä ja valmiiksi meille ohjattuja. Miettii vaan sitä, että meillä olisi sivilisaation alkeet ja perusta ja historia ja tieto saatavilla tuosta tästä vaan. Ja sitten ihmiset valitsee sen sijaan tehdä jotakin tosi väliaikaisesti järkevää, jos se sitä on lainkaan. Jotain se täydentää ja täyttää, joten siksi ihmiset tekee, mitä ikinä tekeekin, käyttää aikaansa. Mutta joo, että olennaista saada asioita liikkeelle konkreettisella tasolla ja oikeaa tietoa jakoon. Ja nämä pitäisi jakaa oikeastaan kaikkiin näihin meidän suunnilleen niin, että kirjasto-oviin pistää manifesteja vaikka tai julkisten rakennusten yhteydessä niin kuin tiedottaa porukkaa. Miksi ei? Miksi ei itse ole mennyt? Siinä on syynsä ja mennyt puhun vaan tässä. Mutta ei huonompi ajatus alkaa painamaan paperille kanssa jotain olennaisia lausahduksia tai tietoa, pikkupaketti, koska netissä jakaa moni, mutta siihen tulee semmoinen orgaaninen, randomi, hyvällä tavalla iso mahdollisuus tavoittaa uusia ihmisiä, kun jos nyt vaikka jakaisflyereitä aiheista. Tästä tietoisuudesta. Mehän ollaan energian virrattimia täällä, niin kuin kaikki elämä. Kasvit ja puut ja eläimet ja ihmiset. Taivas ja maa. Polariteettien välissä virtaa energiaa. Kosmoksen ja maan välillä. Meidän tietoisuus ja kaikki energia pohjaa tuolle niin kuin moniulotteisuudelle ja meidän alitajunta on valtavampi kokonaisuus kohdata ja ymmärtää, millainen avaruus ja tähän elementtien tasolla vaikuttava asia sekin on, kun puhutaan vaikka siitä, että miten meidän pystytään omalla tietoisuudellamme tai yhteisellä kollektiivisella tietoisuudellamme muokkaamaan DNAta, muokkaamaan todellisuuden asioita, todellisuuden DNAta, mistä koostuukaan. Minkä tahansa aihealueen suhteen. Jos nyt vaikka haluttaisiin ruokkia maailman köyhät tai
järjestää asiat niin, että ei olisi kukaan mitään vailla eikä ahneudellekaan olisi sen kummemmin sijaa ja tarvetta. Ettei systeemi pohjautuisi sille, että pitää niin kuin yksilön itse yrittää pärjätä ja voittaa niukkuudessa ja niukassa systeemissä. Systeemissä, jossa niin kuin niukkuus on se, mitä on eniten jaossa. Ja vauraus on vaan niin kuin harvoille. Tämä on järjestetty vain tällä pielessä olevalla rahajärjestelmällä näin. Ja moni asia rakennettu tukemaan sitä, tai rakentunut tukemaan sitä. Mutta kun nyt otetaan lainat kaiken maailman Rothschild-pankkikartellien kautta, niin meidän valtioiden pankit jää velkaa ja lainasta pitää maksaa korkoa. Ja se on vaan siis se, että keltä otetaan laina, on se, että kenen talutusnuorossa ollaan. Jos olennaista huomata ja jakaa se tieto ihmisille. Koska meillä on täys valinnan vapaus valita myös toisin. Ja tässä me palaan tähän aiheeseen, että me voidaan joko valita niistä vaihtoehdoista, tai sitten me voidaan tiedostaa, että meillä on oikeasti se määräysvalta päättää. Ja se on jokaisen yksilön kohdalla hyvä herätä. Me voimistaa kummasti elämässä. On täällä erinäisiä jotain muistiinpanoja eri ajoilta, kun on no valmistautunut muun muassa johonkin tämmöiseen niin kuin nyt No tästäpä juuri, että me saamme valita, vai saadaanko me ihan päättää. Siinä on iso olennainen ero. Ja pitää miettiä, että kenen etua siis ajetaan meidän yhteiskunnassa, kun meidän valtiovalta päättää ja tekee tämmöisiä päätöksiä, mitä nyt tekee ja on tehnyt. Ja että nyt, voidaan kysyä koska nyt, kun se on meneillään ja päällä koko ajan, ja on tehty jo vuosikymmeniä ajan perustuslakia rikkovia päätöksiä ja salattu asioita suomalaisilta. Ja ei vaan suomalaisilta. Me puhun tässä nyt sydämestäni koko maailman kansan puolesta. Tämä Suomi, missä me ollaan ja mitä kieltä me puhuu, se on ainakin perustaltaan sen verran vanhaa perua, että tulee jo hyvällä kielellä nämä asiat sanottua. Tavallaan siis, niin sitähän minä jo Suomen kansan puolesta, mutta yhtä lailla kaikkien muiden puolesta, jotka jopa niiden, jotka sattuu tulemaan tänne, eikä ole täältä, ja niiden omissa maissa. Eli maailmanlaajuisesta asiasta on kyse tässä, kun aletaan miettimään, minkälaista parannusta meidän maa kaipaa. Mutta me voidaan täällä toimia paikallisesti, ja paikallistahan kaikki päätöksenteko pitäisi ollakin. Ihan niin kuin kaikki muukin omavaraisuus on hyväksi sille paikalle itselleen. Ja sitä pitäisi kehittää. Tämmönen tämmönen alustuspaperi, jonka voisi vaan pistää johonkin manifestiksi, on päätynyt paperille, kun että Suomen kansa. Saisinko huomiosi yhteisen hyvän ja kaiken kohtuullisuuden ja oikeudenmukaisuuden ja tärkeän asian ja tiedon yhdistämisen vuoksi. Ja siihen saa ihmiset miettiä, että mikä olisi tärkeä olennainen asia jakaa meidän kanssaihmisten kanssa. Sen sijaan enemmän kuin että vaan odottaa ja seuraa tiedon lähteitä, joista tulee uutisia jostain asiasta, että miten
miten hommat on edennyt maailmalla, olennaista toimia ja koittaa jakaa tietoa nyt täällä. Että esimerkiksi ei ole Suomen etu tämä kaivosvaltausmeininki ja kaivosteollisuus Suomessa, nyt kun se valta on annettu täysin vääriin käsiin ja Suomesta vaan viedään. Ei se, niin, se, että se työllistää vähän aikaa täällä suomalaisia, niin ei ole ihan niiden malmien ja maanantimien ei vastaa arvaltaan. Eli kannattaa miettiä, että onko hyvä antaa monikansallisten firmojen vaan kahmia Suomen luonnonvarat. Ja että onko meidän pohjavedet sun muut niin oikeasti kaupan. Ollaanko edes me itse, jos saataisiin nyt päättää, niin ollaanko mekään ketään päättämään siitä asiasta. Eiköhän se ole niin kuin tulevaisuuden väen asia, että mitä tässä maassa tehdään. Niin siksi nämä niin kuin väliaikaisen oman rikkauden perässä juoksevat päättäjät ja muut, niin ne saa luvan kuunnella, kun ihmiset alkaa täällä nostamaan asioita esille ja kysymään. Saavat vastata myös, mutta olennaista huomata ja minusta tiedostaa se, että tämä lainsäätämisvalta ja tapa, mikä nyt on käynnissä, sekään ei ole mikään semmoinen, että näin se nyt vaan täytyy tehdä pitemmän päälle, tai jos ihmiset haluaa muuttaa jotain. Jos ihmiset päättää, että ne on yhtä mieltä jostain asiasta, niin eihän se vaadi kauheita lakiprosesseja, että saadaan se asia toimimaan niin. Se laki voi muuttua perässä, kun ihmisten tahto vaan niin määrää, että asiat muuttuu nyt. Semmoista. Ei ole myöskään Suomen etu, juuri kun sanoin siitä, että otetaan maailman näiltä tietyiltä pankkikartelleilta vain lainat, vaan voisi olla omavaraiset pankit ihmisillä Suomessa, muissa maissa. Siitä asiasta saa selkeää. Me on viimeksi puhunut tästä muissakin, että voi löytää kirjoja ja muita aiheita, muita tiedon avaimia, mutta että pitää olla kiinnostunut, että voi ymmärtää ja etsiä tietoa. Ja sitähän ihmisille olisi hyvä sen sijaan, niin kuin koittaa saada ymmärtämään, sen sijaan, että on TV ja on kaikki sirkushuvit ja sitten on kaikki vaihtoehtoinenkin tiedon lähde anti, mitä on niin kuin aktiivisesti päällä koko ajan, mitä monet seuraa. Ja meidän pitää tehdä sillä tiedolla jotain. Myös tämä, nyt otan niin, listasta. Tosiaan tämä, minkälaisia agendoja meidän valtiovalta on seurannut tässä ja ottanut käskyjä vastaan vieraalta valloittajalta minun mielestä kuunnellessaan niin täysin jotain näitä WHO:n suosituksia ja muita. Mitä jos ne ei olisi saaneet tälläkään kertaa läpi pandemiajulistusta maailmalla? Mitenkä paljon tämä koronahässäkkä olisi näkynyt missään? Että tämmöiset asiat, mitä tapahtuu, niin joo, olennaista tiedostaa väellä, että siinä on pidemmän kaavan suunnitelmasta kyse, että tähän kohtaan nyt vaan sopii tämä ja saatiin toteutettua tämä osa ja agendojen eteenpäin viemistä, mutta mitään ei ole hävitty. Sehän on lain mukaan aika hieno juttu, että laittomat päätökset, mitä on menneiden vuosien poliitikot ja muut tehneet, niin kun ne on laittomia, jos ne on laittomia ja ne voidaan semmoisiksi todeta, niin nehän on peruutettavissa, kun vaan perustuslakia kuunnellaan. Että asiat on huomattavan paljon paremmin kuin moni ensi katsahtamiseltaan tiedostaisi. Samoin NATO-isäntämaasopimus ja muut vastaavat sopimukset, niin ne on vaan
No, niiden tahojen keskenään sopimia, jotka ne on sopineet, mutta niillä ei ole valtaa tähän maahan, jos Suomen kansa niin ei, jos se sen, niin, jos Suomen kansa haluaa toisin. Että semmoisia. Usein nämä päättäjät, jotka niitä sopimuksia allekirjoittaa, niin lienevät melko pakotetussa tilassa tai hyvin laajalti aika paineessa. Ja se paine tuolla systeemin sillä, mikä tässä niin kuin hallitsee meidän yhteiskuntaa, niin no joo, paineet on varmaan aika kovat. Autetaan heitä, suomalaiset ihmiset. Mutta jos mietitään, että Suomessa voi joutua, jos mietitään menneiden vuosikymmeniä, vaikka 90-luvun lamasta eteenpäin, niin ja ennen sitä, millaisia sopimuksia on tehty ja miten on toimittu, niin porukkaan pitäisi joutua vankilaan lain mukaan siitä. Ne on vain salattuja, salaisia ne asiakirjat nyt. Tämmöistä. Ei mulla ole mitään hinkua pistää johonkin telkien tai tämmöiseen systeemiin, tämän systeemin vankiloihin ketään. Heillekin parempi vaan niin kuin oikean tiedon tie. Ja aika monet varmaan haluaisi tehdä hyvää niistä, jotka on nyt niissä vaikeissa päättävissä asemissa. Saavat kauheita palkkoja ja eivät mukaan voi toimia toisin. Tämä vastuu siitä, että mitä tässä maailmassa tapahtuu, niin sehän on ihan hirveän iso. Meillä on siitä suuri osa itsellä. Se on kokonaan meillä. Meillä on kollektiivinen. Se on jokaisessa meissä. Intiaanit tarinan mukaan, tai jonkun tiedon mukaan, niin päätti, kun tekee päätöksiä, niin niissä otetaan huomioon se, miten se vaikuttaa 7 sukupolven päästäkin, se asia, mitä nyt ollaan päättämässä. Niin semmoinen syvää luotaava pohdiskelu pitää jo yhteiskunnalliseen päätöksentekoon saada. Mutta eiköhän se ole perusasia se, että sitä elämänmyönteistä luontoa ja yhteistä hyvää hoidetaan. Probioomia, probioottista ekosysteemiä ja probioomi, joka on sinänsä aika moniulotteinen käsite. Liittyy tietoisuuteen ja energiaan ihan täysin probioomi ja morfogeneettinen kenttä. Morfogeneettinen, yhteinen, kollektiivinen, tämä tilassa oleva energia, joka yhdistää meitä itseämme tähän hetkeen ja maahan ja taivaaseen ja meitä yhdessä täällä kaikkia. Niin siinä tapahtuu näitä asioita ja siinä liikkuu ideoita ja hyviä tuulia. Niin siellä on mennyt ja jo moni on varmaan hahmottanut huonojakin tuulia tässä elämässä, että miten kiukkuisuus siirtyy ihmiseltä toiselle. Ja myös ilo ja hyvän tuulisuus. Että siitä yhteydestähän siinä on kaikessa kyse. Että tässä, mitä minusta pitäisi ihmisessä vaan herätä, on se yleinen välittäminen asioista. Välittäminen lähimmäisistä. Täällä yhteiskunnassa on kaikki auttamaan kaikkia, jos vaan voi. Mutta yhdessä se on huomattavasti helpompi tehdä. Ja, tässä olisi kai olennaista joo. Niin, no perusasiat ensin kuntoon. Eli isot asiat ensin. Perusasiat elämässä ja yhteiskunnassa. Ja myös niin kuin kommunikaatiossa ihmisten välillä, meidän kaikkien, koska meidän pitää periaatteessa saada joku yhteisymmärrys asioista, jotta me voidaan alkaa yhdessä edistämään asioita. Vai mitä? On olemassa ratkaisumallit ja
käytännössä kaikkiin ihmisten ja yhteiskunnan ongelmiin. Ne ratkaisumallit on vaan löydettävissä, ne on tässä yhteisessä kollektiivissa. Miettikää, minkälainen tiedon määrä ja kokonaisuus ja potentiaali se on, kun pistetään ryhmä ihmisiä yhteen ja miettimään jollekin asialle ratkaisua. Pystytään järjestämään ihmiset vaikka jonnekin kuuhun ehkä. Kuuhun tai mihin vaan suunnilleen. Ja saadaan ekosysteemejä ennallistettua. Niitä on järjestetty ja tehty hienoja ekosysteemin parannus. Toteutuksia ympäri maailmaa monissa paikoissa, aavikoita saatu viherrytettyä. Ja se on vaatinut vaan sen niiden ihmisten, jotka siihen on alkanut, niin niiden, että ne on ryhtyneet siihen ja saaneet resurssit tehdä niin. Ja luonto on siinä se isoin resurssi. Ja luonto on kaikista tehokkain energian toimimisen väylä ja sen puitteissa ihmiskunnan kannattaa kaikki sen teknologiakin kehittää. Et ei ole järkeä, että on niinku ihan vaan rahan ja jonkun tosi teennäisen rahan tekemisen takia on täysin järjettömiä turhanpäiväisen asian ja tavaran tuottamiseen keskittyneitä tehtaita esimerkiksi. Et eihän siinä siis järkeä ole. Mutta se on sallittu siksi, että joku tekee sillä rahansa ja koska ihmisen peruselämän edellytykset on sidottu nykyisin siihen rahaan, niin se sallitaan, että no se saa jatkua. Mutta että järkeistämistä pitää tapahtua ihan kaiken mahdollisen osalta. Ja no, jos me mietitään, että kenen rikos tässä on nyt meidän yhteiskunnassa, on tosi paljon tosi karuja asioita meneillään ja rikos on, ja jotkut kärsii ihan hulluna tämän järjestelmän sen takia, että tämä on tämmöinen. Enemmän kuin ihmiset on niinku yhtään tajunneet vielä. Niin. Ja kyse on niinku oikeasti maanpetturuudesta ja tuommoisista no kansan huijaamisesta monien niiden päättäjien osalta, jotka tietää, mitä ne on tehneet ja ne on silti tehneet, pakotettuna tai ei. Niin se, että mikä se oikea rikos on, niin se on paljon laajempi kuin no, teatterin näyttämällä esiintyvien teot ja valinnat. Ja se liittyy just tähän lähimmäisistä välittämiseen. Ja kun systeemin normaali on jo lapsena, se, että tai normaalisti ihmiset kohtaa traumaattisia tai traumatisoivia asioita jo lapsena. Tosi monet on kohdanneet ja on monia asioita, jotka on pakottaneet ihmiset niin kuin kasvamaan siihen, että sydämen ympärillä on jonkunlainen kuori. Tästä ennenkin sanonut. Niin se on tärkeää saada ne purettua ja tämä oikea elämänvoima tiedostettua ihmisten välillä. Se on niin mahtavaa kyllä puhua ihmisten kanssa, jotka tiedostaa tämän kaiken, että mitä täällä. Ei ehkä, että mitä yksityiskohtaisesti, koska sehän on meille aika mysteeri. Ja se, siinä on siis sen rikkauden ja asioiden määrän lisäksi, miten paljon tiedetään ja mitä on maailmassa meneillään. Ja kaikki ne hyvät ratkaisut maailmanmenon ongelmiin ja ongelmien korjaamiseen voimaannuttavat tekijät. Niin sen lisäksi on se mysteeri, joka on tässä ihmeen luonnossa ja meissä. Ja silleen kunnioittavasti hyvä suhtautua kyllä tähän luontoon ja historiaan ja menneisyyteen. Me ei tiedetä omasta menneisyydestä paljon mitään, mutta se mitä on, niin se on tosi mielenkiintoista ja paljon. Kun pääsee yli siitä, että meille on opetettu täysin vajavainen ja valheellisten tekijöiden vaikutuksesta tämmöiseksi kirjautunut historia. Meiltä on paljon pimitetty ja se on monella tavalla mielenkiintoinen.
Mutta että kun monen tämmöisen sydäntä kovettavan kokemuksen on ihminen usein läpikäynyt elämässään täällä, niin siksihän tämä yhteys kaikkien välillä ja oikeasti sen tiedostaminen ja jakaminen ja hengittäminen siinä yhteisessäkin pyhässä tilassa, mikä tämäkin nyt on, että saadaan jotain tietoa jaettua, vaikka tämä on kaikki vielä ihan yhtä selittämistä, niin että aikamoinen mysteeri, niin kuin intiaanit sanoo, tunkashilla. Kun kaikkien omatunto oikeasti, on varmasti kohdannut monia tilaisuuksia ja tilanteita elämässä, ja varsinkin kun maailmasta tietää, niin onhan nyt jokaisen sydän jossain sisällä sanoo ainakin, että luonnostaan, että auta. Sen pitää auttaa. Mutta meidät on pikkusen ahtaalle ajettu. Tai se on se systeemin normaali. Niin kuin Orwell kirjoitti joskus, että normaalia ja voimaannuttavana pidetään sitä, kun ihminen on tilassa, että se ei ajattele itse, vaan se on siinä systeemin ohjenuorassa, että tästä sen sitä syökää tietoa. Kaikki tieto annetaan valmiina. Niin tässä on nyt hyvä kahlailla ihmiskunnan suomalaisten, kun on tullut ja tulossa tietoa paljon, jotka näyttää, että me ollaan ihan jossain muualla kuin ihan erilaisessa maailmassakin periaatteessa, kuin mitä tämä meidän virallinen historia ja virallinen nykymaailman kuva on. Että se. Ja kaikki tapahtuu kollektiivisessa. Me näytin viime luennossa kuvia siitä harmonisesta spiraalista, Viktor Schaubergerin hyvästä opista, siitä, miten energia virtaa luonnossa. Se pyrkii aina muodostamaan spiraalin ja vortekseja ja mutkittelemaan kultaisen leikkauksen matemaattisen mallin mukaan. Niin kaikki tässä todellisuudessa tosiaan vakautuu sille, ja siinä on kaikkein tehokkaimmillaan. Ja elämä siinä, kun se saa olla vapaa monella tavalla, eikä sitä ahdista jotkut teennäiset tekijät, jotka aiheuttaa väliaikaista kärsimystä ja väliaikaista jarrua siihen elämän luonnolliseen virtaustapaan, joka on itse itsensä organisoituva tai organisoiva, niin kuin vesi on itsensä organisoiva purossa. Niin elämä pystyy itsensä parantamaan ja ihmisen keho myös, kun se saa oikeat ainekset ja jättää vaan tietyt oikeat myrkyt pois. Ja myrkyt pois ja oikeat aineet tilalle. Ja oikeat energialinjaukset kehoon. Yhteys siihen maan ja kosmoksen välillä itselle kuntoon. Niin keho toimii ja parantaa itsensä. Niin samalla laillahan meidän yhteiskunta voi parantaa itsensä ja siihen ei tarvita kuin meidän tervettä järkeä ja tiedostaminen siitä, että meillä on vissiin jotain tehtävänä täällä. Jonkinmoinen, jokainen omalta osaltamme. Jotkut jotenkin enemmän sotureina kuin toiset ja jotkut enemmän toisenlaisena auttajana, mutta että meillä on kyllä paljon tekemistä täällä. Että ihanne tilaa todellisuudessa maan päällä tässä ajassa on se, mihin harmoninen ja toimiva tapa toimia johtaa. Sen ilmentymää voi olla vaikka haavan paraneminen hyvin tai korkeakulttuurin kehittyminen ja kukoistus tai elämän ilo. Se ei ole mikään utopia ja saavuttamattomissa, vaan itse asiassa tämän kaiken peruste ja tulevaisuus. Mä mietin. Mistä te haluatte kuulla? Onko asioita noussut mieleen, mistä ne haluaisi kuulla?
terveysasiasta meinasin myös puhua ja ehkä me vaan jatkan. Pistäkää chattiin, jos tulee kommenttia, niin mitä vaan. Minkä me pitäisin tärkeänä edelleen, mikä pitäisi saada pois tästä meidän yhteiskunnasta ja kollektiivisesta, on se illuusio tiukkuudesta ja resurssien vähyydestä ja rahasta sellaisena kuin se nykyisin on ja peli, jota ihmiset luulee ainoaksi tavaksi olla ja systeemin toimia, niin että sille täytyy tulla korjaus pian, koska ihmiset suostuu tämmöiseen järjettömään järjestelmään, kun niillä on omat sirkushuvit ja kiire ja valmiit ohjelmoidut ajatuskaavat, jotka saa ihmiset pysymään passiivisina ja tietämättömyyden illuusiossa. Ja pelko ja epävarmuus passivoi ja rajoittaa vapaata tietoisuutta. Ja niitä käytetään aktiivisesti maailman tilanteen ohjaamiseen, vaikka kyseessä onkin ihan vain illuusio. Ihmiset seuraa sitä silti. Ja kun sehän se on, että kun ihmiset on, ja meidän yhteys tähän maailmaan ja todellisuuteen on todellista, niin sitä ei saisi hallita harha. Ja nyt ihmisissä on luonnollinen maailmanparannustahto, että se on useimmiten nyt valjastettu, tai usein valjastettu eri agendojen ajamiseen, niin kuin joku ilmastonmuutos yhtenä esimerkkinä, että se on niin semmoinen iso, mihin niin monet kollektiivisesti ottaa osaa, ja se on täysin kontrolloitua kehitystä, mitä siinä ajetaan. Ja se kontrolli on täysin samaa agendaa kuin nämä YK ja WHO maailman valloitusagendat, jossa on Gatesit ja tämmöinen maailmanlaajuinen hullu poliittinen teatteri ja eliitti hegemonioissaan niin mukana. Niin ihmisten luonnollinen maailmanparannustahto, se täytyy vain irrottaa siitä illuusiosta ja tuoda näitä esimerkkejä esille. Jos nyt joku on ilmastonmuutos asioissa systeemin kanssa samaa mieltä, niin voidaan kysyä systeemin edustajalta silloin, että miksi ei käytetä kaiken maailman polttoaineen kulutuksia, kulutusta vähentäviä teknologioita ja saasteita vähentäviä teknologioita, joita me viime luennossa kävin läpi. Olennaista kyllä kysyä, miksi ei me käytetä niitä. Miksi meillä ei ole vapaa energia, ilmainen energia itse asiassa käytössä? Ei me tarvittaisi edes mitään polttoaineita. Mutta kun me nyt käytetään näitä polttoaineita, niin miksi me ei voida ja saada käyttää paljon parempia teknologioita näiden ohella, jotta voitaisiin jo lakata hössöttämästä jostain hiilidioksidista ja typpipäästöistä ja muista. Niistä kyllä pitää puhua. Ne on järjetöntä, että päästetään ilmoille myrkkyjä ja eipä siinä vielä kaikki, kun sitä suihkutetaan ihan lentokoneistakin, mutta ja tehtaat tuottaa ja muut. Että kyllähän tässä korjattavaa on. Mutta että miksi ei käytetä, on olennainen kysymys. Mahdollisuudet on rajattomat ja muutos hyvä on erittäin kaiken kattava asia. Se vaikuttaa kaikkeen ja käynnissä on juuri nyt. Ja on nämä kehittyneimmät energiateknologiat ja on parannuskeinot kaikkien mahdollisten sairauksien suunnilleen. On valhe, ettei syöpää voida parantaa. Ja on valhe, ettei monia muitakaan voitaisiin parantaa. Ja se perustuukin ihan yhdelle pelolle ja valheelle se, että ihmiset on nyt niin sairaita. Pitäisikö tehdä terveystietoiset hei? Semmoinen haaste, että me en nyt tiedä, ketä alkaa. Kyllä me voin
neuvoa oman järkeni mukaan, oman tietoni pohjalta, mutta en mie oo mikään lääkäri, niin kuin on joku kysynyt aika muutaman kerran. Että joo, enhän minä joo ole. Mutta että miksipä ei haastais vaan tämän virallisen käypähoitosysteemiä edustavan porukan, joka siinä ensimmäisenä on käymässä päälle periaatteessa, kun alkaa tietoa puhumaan terveydestä Suomessa. Että on hoitomuotoja ja parannuskeinoja, joita nytten pimitetään tai ei saa käyttää. Käypähoito ei tunne. Ja moni lääkäri sanoo, että älä hei käytä tuommoista jotain lisäksi, ettei heidän lääkkeensä mene epäkuntoon tai jotain. Onneksi kaikki lääkärit ei semmoista tee. Vaan monet oikeat lääkärit myös suosittaa käyttää jotain luonnonantimia ja menetelmiä ja ottamaan selvää, että mikä terveydessä on vikana, jos on esimerkiksi syöpä. Jos se nyt liittyy, niin todella vahvasti siihen, että keho on happaman puolella ja pH-arvo on väärä ja jostain syystä. Niin sanoisin, että myrkyt pois ja terveyttä tilalle, ruokaa, terveellistä, lääkinnällisiä asioita. Niin on se kumma, jos ei parane, koska keho pystyy itse itsensä parantamaan, kun sillä vaan on tarpeeksi energiaa siihen. Otan tähän nyt, kun terveydestä puhun, niin vielä senkin, että maayhteys ihmisellä poistaa tulehdusta. Eli sairaalan sängyt, jos pistettäisiin niihin maadoituslakanat joka sairaala petiin, niin katsopas. Kokeilkaa, että miten alkaisi porukka virkoamaan paremmin ja turhat lääkkeet pois. Siis tuossa on niin paljon, mihin minä oikeasti haluaisin sanoa tuossa lääketiedesysteemissä nyt ja sairaanhoitosysteemissä, mutta minä nyt meinannut kauheasti alkaa siihen puuttumaan, mutta että olisi siinä haaste, että porukka ihmisiä sanoisi yhdessä, että sairaat, tulkaapa meidän tykö, me voidaan ehkä neuvoa teitä ja ottamaan niin kuin parempaa vastuuta omasta terveydestä. Niin kuin kokeilla voi, vaikka viimeisenä vaihtoehtona, mutta mieluummin jo ennen sitä, jos systeemin lääketiede ei pysty kunnolla parantamaan, ja jos siinä on pienintäkään epäselvyyttä. Niin mitä väliä? Siis mihin siitä voidaan tässä maassa tuomita? Puoskariudesta. Että on niin kuin väärillä lääkärin papereilla toiminut. Jos ei näytä papereita lainkaan, vaan puhuu vaan asioista, niin mitä siinä sitten? Mikä siinä on kiellettyä ja laitonta? Antaa neuvoa ihmiselle, jos se ihminen itse haluaa vaan kuulla. Mikä on systeemi osa olla määräämässä siinä, että näistä ei saisi puhua, näistä ei saisi kirjoittaa, kun ihmisen terveydestä on kuitenkin kyse. Miksei? Kenen etua ajetaan? Niin paasaamista. Ai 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 ai. Tämän terveysasian lisäksi, että minun suuri suositus ja vahva tahtoni olisi, että ryhmä ihmisiä tekisi sen, että vaikkapa alkaisi itsepintaisesti neuvomaan ihmisiä Suomessa. Totuutta on vaikea mustamaalata kovin kauan. Että totuuden voimasta, sitähän mun piti jotain tässä puhumani kanssa. Että se on se todellakin. Että se itsessään paljastaa. Jos siihen systeemiin koettaa niin kuin näyttää, että hei, noi puhuu jostain, mistä ei saisi puhua. Niin ne vaan tuo lisää huomiota siihen. Ja kaikki paljastuu sitäkin nopeammin. Ja niin, se on hyvä, että paljastuu ne hyvät asiat ja rakentavat ja parannuskeinot ja ratkaisut valtion
rahalliseen niukkuuden tilaa, joka on täysin teennäinen. Tietyt vaan pitää, että hei, noille me ei nyt ihan vaan anneta kaikkea tätä. Tiedättekö, millainen on Suomessa tämä edunvalvontasysteemi? Siihenkin voisi ehkä pikkusen, samoin kuin ulosotto ja nämä velkomiset, jotka on mennyt automaattiseksi miljoonilta, ties kunnonilta, niin mulla on pienoinen arvelus, että siinä saattaa piillä aikamoista väärinkäytöstä. Kannattaisi joo kaiken toimia toisin, mutta ihan vaan näitä, että meneekö kaikki lain mukaan, mutta eipä siinä, mitkä ne on ne isoimmat asiat, ne eka. Minusta on tärkeää tämä me kansa, kansanliike Suomessa, muissa maissa myös, se on maailmanlaajuinen. Se ihan tälle en mene mihinkään Kekkosen aikoihin, se ei on Suomea ohjannut jo kauan, se on hyvä tietää, mutta toi lama, 90-luvun lama, monet on vielä sen takia vielä aivan. Monien talous on varsin vaikuttunut siitä. Silloin sukupolvien päähän ulottuvia vaikutuksia taloudellisesti, koska asioita ei korjata. Kun korjataan, kyllä, katsotaanpa. Mutta sillä on niin monenlaista vaikutusta. Ihmisten alitajuntaan on iskostunut niukkuuden muisto. Meidän esivanhemmilla oli sodan muisto. Ja kaikki tämmöiset, niin kuin, jotka on kolauttanut jotenkin meidän maata ja meikäläisiä, suomalaisia, niin, tai muun maalaisia, kun mehän ollaan yhdessä täällä muissakin maissa, niin että joo, sitä tarvii korjausta ja parannusta. Ja meidän on hyvä tietää niitä hyviä konsteja traumojen purkamiseen ja kollektiivisen trauman purkamiseen. Tässä joo, tähän on niin hienoja ihmisiä Suomessakin, niin perehtyneitä ja mahtavaa. Ukko Kärkkäinen, joo, näin minä muistan, hänet mainitsen tässä. Ukko Kärkkäisen traumoja purkava sivusta, kannattaa katsoa. Joo, no siis kaiken maailman hyvä juttu, että on tullut ihmisten ilmoille tätä niin kuin tunnelukoista kertovaa kirjallisuutta ja EFT ja NLP, eli taputellaan, lähetetään impulsseja kehon hermoratoja pitkin, samalla kun meidän keskittymiskyky ohjaa ja hallittaa meidän energiavirtausta yhdessä hengityksen kanssa, niin tosiaan tämmöisiä tietoisuustyökaluja on hyvä harjoittaa ihmisten ja Wim Hof-metodin hengitys on saanut hyvin tiedollista ja käytännön jalansijaa. Suomessa on monet sitä tehneet. Minä en hengitä kyllä, mutta joo. Kaikki tietoisuustyökalut ja muistityökalut, Memory Palace, mainitsen sen tässä. Tämmöisiä hyviä työkaluja itsen ja yhteytensä kehittämiseen, ja jos jostain yhteydestä jossain mainitaan, niin siinä on kyllä pyhitettävä tämä luonto ja luonnon yhteys. Siitä on elämä lähtöisin. Joo, me kansasta tähän päädyin, tähän aiheeseen, meidän juuriin ja siihen perintöön, mikä meillä täällä maassa on. Tiedollinen perintö. Tämä nykysysteemi, missä me ollaan eletty, niin on myös kouluttanut tosi silleen hirmuisen pitkälle vietyjä tieteellisiä mieliä ja kaiken maailman, kaiken tasoisia opinnahjoja läpikäyneitä, mutta siis meidän tämä yhteinen tietoisuus ja äly, mikä täällä meillä on, niin se on uskomattoman värikäs ja monipuolinen. Ja siinä on kaikki mahdolliset ainekset ja lähtötarpeet sen homman hoitamiseen, että meidän maailma ja maa tässä paranee.
Mulla on vaan näitä ehdotuksia, että tämä ilmainen energia kaikille ja peruselämän edellytysten järjestäminen ihmisoikeutena kaikille, niin semmoiset ei saa olla rahatalouteen sidottuja. Ja jos ne on, niin joka tapauksessa rahataloudenkin pitää toimia irti mistä meidän korruptiopyörteestä, missä meidän yhteiskunta nyt on ollut. Meidän yhteiskunta on ollut kaapattu kauan ja samoin muiden maiden. Ja nämä erinäiset agendat on kaapattu. Ja ei mulla ole mitään jotain yhdistyneitä kansakuntia vastaan, YK:ta vastaan tai mitään näitä maailman terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseen olevia organisaatioita vastaan, mutta ne olisi hyvä tarkistaa, että toimiikohan ne nyt ihan niin hyvin kuin me voisi toimia. Vai että jos me nyt kuunneltaisiin vaikka näitä kansanlääkitsijöitä ja perustervettä järkeä käytetään, niin sitten hyvä. Meidän pitää kaapata ne takaisin ne erinäiset organisaatiot. Meidän pitää perustaa, jos ei muuta, niin takaisin ja uudestaan tämäkin Suomi, jos tämä on nyt viety niin, että tämä on pelkkä yritys. Firma jossain joidenkin pörssissä, jotkut on osakkeiden omistajia ja mitä ikinä. Ja vaikka ei olisikaan noin, niin ne niin kuitenkin kaikki, koko tämä järjestelmä, miten se nyt toimii ja teollisuudet sun muut, niin olisi ne voitu hoitaa toisinkin. Oltaisiin voitu käyttää ehtymättömiä luonnon antimia lähes joka asian toteuttamiseen. Tuli vastaan luonnolliseen rakentamiseen liittyvä tosiasia, että mehän voitaisiin Suomessakin rakentaa meidän talot. Se olisi joka tavalla järkevämpää, niin rakentaa talot savesta ja oljista ja tämän maan antimista, näistä mitä täällä tuotetaan. Jos täällä hamppu otettaisikin käyttöön niin kuin kaikessa siinä runsaudessa, mitä se voi viljelykasvin antaa, niin siinä saataisiin saman tien myös päisterettä, selluloosaa, josta voidaan tehdä hamppubetonia. Ja sekin talojen rakennusmateriaalina on mainio ja sille on osansa. Mutta että voitaisiin paikallisesti tuottaa rakennusmateriaalit esimerkiksi, paikallisesti tuottaa myös ne kaikki raha meidän yhteiskuntaan omasta pankista ilman kiskureita välissä. Runsauspankki tai mikäs yltäkylläisyyspankki. Samoin meillä voisi olla järjestäytynyt tavarakirjastojärjestelmä ja siemenkirjastojärjestelmä myös vapaan tiedonkirjaston lisäksi. Että mitä korkeakulttuuriin kuuluu? Mielellään kyllä siinä voisin vähän jotain muuttaa meidän yhteiskunnassa, jos sanoa saa. Ja historiasta, joo. Tuota. Onpa ilo puhua melkoista meininkin. No. Me mainitsin tämän Me Kansa, kansanliikkeen. Se ei ole mikään tiettyyn agendaan sitoutunut järjestö, vaan se olisi semmoinen, että ihmiset olisi vaan hyvä itse ryhtyä siihen, että alkaa ajamaan jotain hyvää tässä maassa. Ei se poliittisten puolueiden ja niiden poliitikkojen valitseminen ole silleen, niin kuin, se ei ole johtanut tähänkään mennessä oikein mihinkään, kun ne on kaapattu ja ne puolueet kaapattuja, niin täytyisi alkaa hoitamaan vissiin itse näitä kaikkia asioita. Ihmisiä, netistä löytyy siis valmiina hirveästi tietoa, sen organisointi ja se, että pääsisi vaan esille, niin
tietenkin on hyvä juttu edistää. Mutta että lähihistorian ja lamaan liittyvä selvitystyö ja oikeuskäsittely tulee. Ja Suomessa tuhannet virkamiehet, jotka tässä on ollut päätäntävallassa, niin periaatteessa ei lain mukaan joutuneet vankilaan. Selvitetäänkö tässä nyt ja paikalla heti, että mistä syystä? Vai tutkikaa ihmiset itse ja sitten tämä ei ole niin kuin minun asia oikeastaan selvittää yksityiskohtaisesti. Mutta ihan mitä lamaan tulee, ei se mennyt ihan oikein, että päätettiin, että pankit voittaa jokaisen oikeuskäsittelyn. Vaikka ne tekisivät rikoksia yrittäjiä kohtaan, niin pankit voittaa jokaisen oikeuskäsittelyn, kuten päätettiin Koiviston konklaavissa. Sen muista liikkeellä tietoa. Nämä ei ole vain tämmöisiä yksittäisiä tapahtumia, nämä kaiken maailman rikollisten sopimusten allekirjoittamiset, joissa on ollut aika monet tietyt ihmiset mukana, vaan aktiivisempaahan tässä Suomessa on tämä Hyvä veli-verkosto, sen aktiivisuus ja toiminta. Ja ei vaan se toiminta ja aktiivisuus nyt, koska sillä ei ole mitään osaa enää sitten, kun ihmiset alkaa jollekin ja tiedostaa, että meitä on vedätetty ja että tietyt tahot nyt on ajaneet omaa etuaan oikein niin kuin porukalla. Niillä on aikamoiset salaisuudet kyllä monilla salaseuroilla ja hyvävelisen verkostoilla. Siitä on hyvää dokumenttia kyllä nähtävillä. Paljon pitäisi olla käsittelyssä oikeusjuttuja siitä, mitä Suomessa on meneillään ja mennyt asiat, miten on menneet. Ja niin pitäisi olla aika monesta vakavista asioista oikeuskäsittelyjä meneillään, mutta jostain syystä meidän oikeusjärjestelmä ei nytten niitä käsittele, eikä riitä poliiseja tutkimaan mukaan. Vaikka on niin kuin jotain ihan sairasta materiaalia, todistusaineistoa, joka pitäisi tutkia. Niin miksi? Kansanliikkeen Jukka Davidsonhan tästä on puhunut muun muassa näistä rikospoliisille toimitetuista jostain videoista ja kuvista, jotka liittyy ihmiskauppaan ja sen semmoiseen. Niin jos niitä on tosiaan tuhansia juttuja nytten käsittelemättä, niin miksi ihmeessä ja miksei ihmiset kysy sitä, että miksi näin on? Tiedetään tämä kyllä Suomen oikeuslaitos, minkälaisia tuomioita milloin mistäkin on annettu, ihan käsittämätöntä millä tavalla. Niin että kaiken korruptio ja rikollisuuden kitkeminen totuuden valolla, niin sehän tässä on työnä. Se on vaan tosi hyvä ja mahtava asia, että se valo on itsessään laajenevaa ja itsensä organisoivaa, se totuuden valo. Se ei ole onneksi ihan kaikkien meidän asia työstää niitä juttuja, mutta tiedostaa on ihan tärkeää. Että uuden yhteiskunnan rakentaminen on meidän harteilla ja edessä, koska tämä on rakennettu niin huonosti, että on pakko tehdä uudella tavalla, uudestaan rakentaa. Näistä kun meidän nämä erinäiset hieman petolliset maan johtajat ovat tehneet niitä päätöksiä, että on yksityistetty, kun on nyt pitänyt kivityöhön, niin piti yksityistää monia kansallisia isoja omistuksia, niin kuin postit ja sähkölaitos tai tämä sähköverkko ynnä muut. Tuntuu, että siis vissiin, no se joku on ostanut sisään itsensä aika pitkään valtioonkin, mutta että nämä, jotka nyt on päättänyt, että yksityistetään kaiken maailman isot firmat Suomesta, myydään pois ja nyt sitten lopulta, tai ollaan menossa maanmyyntiin ja
tämä, mistä me puhuin kaivoksista järjettömällä tavalla ne on mennyt, ne, niin, niin meidän pitää nekin kaapata takaisin. Ja meillä on täyslaillinen valtuus ottaa takaisin semmoisia omistuksia, mitkä Suomen kansalle kuuluu. Ja se on meidän velvollisuus ottaa niitä takaisin. Ja tämä pitää laki pitää kirjata niin, että se on perustuslain mukainen. Ja mehän edustetaan. Me edustetaan täällä meidän tulevia sukupolvia, me ihmiset, jos me jotakin edustetaan. Ja meissä elää nyt ihan meidän ikivanhana, ikiaikaisuudesta kaukaa meidän esi-isien ja esi-äitien elämä. Me ollaan just sitä samaa. Sama kuin noissa puissa lehdissä virtaa energiaa. Että me puhun täällä tämmöisiä. Ja me puhun tämmöisellä kanavalla vielä, mikä on niinku saanut jotain hullua tai huomiota tuolta huuhaa syyttäjien suunnastakin vissiin ja mitä ikinä. Aivan sama mulle. No, me en tiedä, tuonko me tässä näyttää mitään vapaa-energiateknologioita, että katsokaa nyt tässä. Niitä voi itse tutkia ja viime luennossa näytin linkkejä ja tiedonlähteitä. Mutta että mihin me ollaan tultu, miten nuo asiat edennyt? Me meinasin myös puhua historiasta joitain juttuja. Tämä luennon toteutuminen kyllä hyvin mielenkiintoisella tavalla päätyi menemään näin, että me en ollut hurjan hyvin valmistautunut. Mutta tärkeä muistaa, että todellisuus pohjaa ja perustuu uniajalle. Meidän alitajunta on suurempi kuin meidän tietoinen mieli. Ja näin niin kuin peruslähtökohtana tästä todellisuudesta. Ja elementit, jossa me ollaan, elementtien taso, siis fyysinen taso, missä ollaan, niin tämä pohjaa yhtä lailla tälle ikuiselle uniajalle, josta meidän tietoisuus on. Ja kun me keskitytään, niin meillä on meidän genetiikkaan suora vaikutus. Me pystytään meidän tietoisuudella ohjaamaan meidän geenien ja DNA:n rakentumista. Tätä genetiikaksi sanotaan. Joo. Samalla lailla voidaan ihan kaikkien asioiden ja elementtien tasolla saada aikaiseksi tuntuvaa muutosta, jos me siihen ryhdytään ja ei odoteta eikä kuunnella ja vaan olla vailla jotain antia jostain muualta, valitaan mitä kuunnellaan vaan tai katsotaan, luetaan, vaan meillä on kyllä aika askel vissiin astua nyt, että aletaan toimia aktiivisemmin eri osa-alueilla itse kukainenkin. Mietin puhua historiasta jotain tässä. Tosi hienoa. Tosi monet on varsin syvällisesti perehtyneet siihen, että mitä Suomen historiaan esimerkiksi kuuluu. Ja
siitä on jo oppia ja tietoa saatavilla suomen kielellä hyvin. Olennaistahan siinä nyt vaan on se, mitä on tapahtunut ja meidän suhde siihen kaikkeen tietoon, mitä meillä nyt on saatavilla, niin se on meidän itsemme kautta. Se on meidän oman käsityskyvyn kautta. Aivan niin kuin kaikki, mitä me koetaan ja tiedostetaan ja havaitaan, niin se on aina kaikki heijastusta. Tämä on peilimaailma, niin sanotusti. Niin, siis kaikki, mitä me nähdään, on meidän sisäisen oman valomme heijastusta, niin sanotusti. Meidän oma mieli rajoittaa sen, että mitä me voidaan vastaanottaa ja tietää ja mitä me halutaan kuullakin. Hyvin pitkälti, mutta joo. Niistä esi-isistä, esiäideistä puhuin tässä. Niin se on siksi, että me ymmärrettäisimme ihmiset täällä nykyaikana paremmin, että mihin me ollaan tultu ja mikä tämä tilanne on nyt. Koska se hämärtyy se todellisuuden kuva heti ihmisillä, jos niiden menneisyyden kuva hämärtyy. Ehkä siitä syystä systeemi on jopa tehnyt sen, että ihmisten arkipäivän rutiinit tuppaa olemaan hyvin hyvin samanlaisia, jos siihen sille tielle lähtee. Ehkäpä niin. Mutta joo, meidän sitä, mitä me historiasta tiedetään, niin jos sitä hallitaan, niin hallitaan kyllä nykyhetkeäkin. Niin sehän se, siksi se on olennaista. Ja se on ainakin minusta ollut tosi mielenkiintoista ja inspiroivaa tutkia menneisyyttä, maailmanmenoa ja historiaa. Ne ajat, kun ne on niin kuin tapahtunut. Me ollaan vaan me tässä kolmiulotteisessa ajan käsityksessä, että mennyt on silloin joskus kauan sitten ja tuleva on joskus tulevaisuudessa ja nyt on vain nyt. Ja jos me sen jaetaan kolmeen, niin sitten me sen jaetaan ja se on vähän niin kuin meidän paikka. Mutta on mielenkiintoista lukea jotain 1000 vuotta vanhaa tekstiä, joka kertoo, miten silloin on ollut. Se, minkä tuntuman siitä saa, niin on tosiaankin kiintoisaa. Olennaista. Mikä on olennaista meidän historiasta? Se, että ihminen tällä hetkellä ei ole mitenkään niin kuin välttämättä jonkun kehityksen huipussa. Hyvä tiedostaa, hyvä tulla niin kuin huomanneeksi, että meidän historiaahan itse asiassa mahtuu, kun tajuta, ettei sitä rajoita tämä aikajana, mikä meille koulussa opetetaan, niin että siihen mahtuu aika paljon. Niin se on hyvin mielenkiintoista, että mitä kaikkea on voinut olla ja mitä on ollut. Ja jälkiä siitä, mitä on ollut, niin se on tosi mielenkiintoinen asia, aihepiiri. Kaiken maailman linjat ja megaliitit, megaliittien niin kuin semmoset sijoitukset, paikat maailmalla, että siinä on otettu huomioon jotain maailmanlaajuisia gridejä ja maailmanlaajuisia sijaintisuhteita, jotka niin kuin resonoi ajanlaskuun ja kaiken maailman rytmien ja maan rytmien kanssa. Tämmöinen mielenkiintoinen kirja on tullut vastaan. Tää löytyy kokonainen teksti netissä. Näkyypä hyvin peilikuvana. Ibn Fadlan and the Land of Darkness. Tää on jotenkin monien, muun muassa arabimatkailijien matkoja pohjoisessa kaukana 1000 vuotta sitten. Niin tässä on yksi mielenkiintoinen kartta. Peilikuvana tämä näkyä kyllä se siinä on. Tässä on arabihopeaa. Kaikki hopea, mitä on tullut tänne niin kuin Eurooppaan noista paikoista, niin on tullut Novgorodin kautta. Ja se on ollut suomalainen kaupunki, näin niin kuin jos tarkkoja ollaan.
Ja ihan mielenkiintoisia, iso osa siitä tulee Suomeen ja tätä kautta. Tämä on ihan vain mielenkiintoinen yksityiskohta meidän maailmasta. Tässä on myös hyviä tarinoita, kun matkaajat on ollut pohjoisessa ja menneet mailla, jossa kuljetaan tuolla koirareillä, niin on ollut sellainen käytäntö, että on niin kuin monien päivien matkoja esimerkiksi paikasta toiseen, niin niille on vuokrattu ne koirat. Ja ne koirat on käynyt heittämässä ne tyypit jonnekin vielä pohjoisemmaksi. Ja semmoinen useampi matkaaja mainitsi, että oli tärkeä ruokkia koirien se pomo ensin ja koirat ensin, että ne saattoi ottaa nokkiinsa ja josta vaan pois, jos ei niitä kunnioitettu. Ja tommoisia. Siksi on olennaista tämä historia, koska se on niin hieno ja ihmeellinen tämä ihmisten menneisyys, ihmiskunnan menneisyys ja Suomen ja suomalaisten tai suomalaisukrilaisten menneisyys ja mikä ettei maailman kansojen menneisyys paikasta riippumatta. Kun meillä ympäri maailmaa on megaliitteilla rakennettuja dolmeneita joka mantereella suunnilleen ja erinäisiä kivispiraaleja ja pyramideja ja rakenteita, mitä on tehty sadoittain ja sadoittain, tuhansittain pyramideja, monenlaista, niin että tämmöinen maailmanlaajuinen sivilisaatio on näitä rakentanut ja todisteita siitä on ympäri maailman. Ja sitten on kielelliset yhteydet ja DNA-yhteydet, mitä voidaan todentaa maailman kansoilla. On ollut yhteyksiä, joita ei tämä meidän virallinen historia opeta esimerkiksi. Ei se kerro merisaamelaisista ja suomalaisista merimatkaajistakaan mitään. Viikingeistä kertoo, minusta tuntuu, että viikingit on semmoinen säkki, niin kuin Roomakin. Säkki, johon otetaan sen alueen kaikki ja yhdistetään ja kerrotaan, mitä kerrotaan. Sotaisa, valloittaja, kulttuurihan se tietysti. Niin kuin varmaan ollutkin joltain, jotkut on olleet. Ja mielenkiintoinen juttu on myös se, että näihin merimatkaajiin liittyen se näkökanta, että piraatit, joita on alettu pirateiksi kutsumaan, ja näiden systeemin Englannin laivaston ja muiden toimesta, kun niitä on mukaan napattu, niin itse asiassa nämä piraatit on ollut niitä viimeisiä vapaita kauppalaivoja, jotka on maailman merillä seilanneet silloin, kun ei ollut vielä päällä tämä systeemin ihmeen sota kansoja vastaan. Niin niistä on vaan sitten jätetty se kuva meille, merirosvot ja piraatit, että ne on nämä pahikset, jotka tulee ja ryöstää, mutta ne on ilmeisesti opetettu vaan nurinpäin se meille. Heidät on ryöstetty ja heidät on mustamaalattu. Nämä vapaat merikansat, joita on maailmalla ollut. Joo, megaliitit ja pyramiidit ympäri maailmaa. Samoin mittayksiköt, jotka on sidoksissa toisiinsa ja resonoi maan mittojen kanssa ja valon nopeuden kanssa. Tämmöisestä asiasta kertoo Civilization One-niminen kirja megaliittiyksiköistä. Megaliittimittayksiköistä, jotka huomattiin joku, no en mene siitä tarkemmin vaan selittää, mutta Sivilisaatio 1, Civilization 1, sen niminen kirja on mielenkiintoinen. Kertoo siis tämmöisestä, mitä nämä niin kuin Japanista asti ja Intia ja Egypti ja Euroopan megaliittijaardit ja mailit ja kilometrit sun muut, metrimitta, niin että ne kaikki on tietyssä, ne niinku jollain tapaa
on kytköksissä tähän megaliittimittayksikköön, jota on maailman megaliitteihin sovellettu, kun niitä on rakennettu. Ja toi vaatii aika, niin ja niihin liittyy just tota maan mitat, tarkat mitat ja valonnopeuden tunteminen, että korkeat tieteet on ollut niin kuin jollain lailla hallussa niillä, jotka on niitä mittoja käyttäneet. Ja nämä korkeat tieteet, mitä eri sivilisaatiot, niin kuin Egypti ja Mesopotamia ja Väli-Amerikka ja Peru ja kaikkien mahdolliset Kiinat ja muut, niin se on mielenkiintoinen se yhdistävä tekijä niissä. Kun puhutaan vanhoista tarinoista, vanhoista perimätiedoista, niin siellä on taustalla se iso tulva tai joku valtava maailmanjärjestys, kataklysmi tai sota. Se, että se on sota, niin se on ehkä jossain, se resonoi tämän nykytilanteen kanssa kyllä. Mutta joo, niin että monet muinaiset tekstit kertoo siitä, että on ollut tämmöinen vanhaan aikaan kataklysmi. Ja niitä on ehkä moniakin. Jotkut meinaa, että siitä ei ole edes niin kauaa. Esimerkiksi tämä aihepiiri nimeltä Mud Flood, eli mutatulva, niin se on kyllä aika kumma juttu, mielenkiintoinen. Mud Flood katsoo kuvia vaikkapa, että miten on ykköskerrokset monien kaupunkien taloissa hautautunut maan alle. Monissa Venäjän kaupungeissa ja Itä-Euroopan maissa ja Pohjois-Amerikassa. Ja ties missä kaikkialla, ties vaikka olisi täällä. Niin se on aika jännä juttu, että 1800-luvulla tai joskus on tämmöinenkin mullistus tapahtunut. Ja niin monessa paikassa. Eikä siitä niin kuin kauhean tarkoin mitään opeteta historiassa. Niin se on epäilyttävää. Hyvällä tavalla. Niin sitä korkeammasta tieteestä tai niistä tieteistä, metallurgiat ja astronomia ja astrologia ja lääketiede, ajurveda, kaikki vedat, ne pohjautuu näille vanhoille muinaisille tieteille, alkutieteille. Ja ne on tulleet joidenkin opettajien mukana. Se on siis se yhdistävä tekijä noissa monissa kulttuureissa. Ja sattuupa olemaan samanlaisia kaiken maailman apkallut ja muut. En tiedä oikein. Tää, että joo, ei siinä mitään. Minä jaan tässä vaiheessa nyt ekana jotain jaan muuta kuin itteni kuvan tässä ja aiheena on apkallu, mutta tulkoon kuva siitä sitten. Nämä, tiedättekö? Mun ruutu, mitä ilmeisimmin näkyy. Niin nämä tämänmoiset, että useimmiten, tai siis monessa paikassa maailmassa on vieläpä hyvin pitkälti samankaltaisina kuvattu nuo, joiden sanotaan se tieto tuoneen. Ja tästä tietenkin nyt tämähän liittyy nyt sitten muinaisiin avaruusalioihin vai mitä. Se voi liittyäkin, mutta se voi ihan yhtä hyvin liittyä vaan myös ja aina siihen, että ihmiskunta itse on ollut ties mitenkään kehittyneessä tilassa. Ja jotain on tapahtunut menneisyydessä ja vanha tieto on laajalti kadonnut. Mutta se on monissa paikoissa, muun muassa tommosina niin kuin erinäisinä tieteen aloina, niin säilynyt kaikki nämä ajat, kaikki nämä vuodet. On se pikkusen kaapattu tuo tiede ja lääketiede kanssa. Monet näistä hieman kaapattu silleen näiden kenen ikinä toimesta, mutta se on mielenkiintoista, mitä on säilynyt. Yhdistävä tekijä.
että oli Hyperborea tai Atlantis ja Lemuria tai Maharlika, Kalevala, paikkojen nimiä semmoiselle muinaiselle isommalle, Arkadia. Egyptiläiset sanoo Arkadiaksi tätä Hyperboreaa pohjoista. Että jossain tieto on ollut tallessa ja jossain se on edelleen. Hyvin mielenkiintoinen asia, aihepiiri on myös ne nämä 33,3 kilometrin mitat Suomessa, mitä Jukka Nieminen on huomannut ja kirjoittanut niistä. Se on kyllä aika jännä juttu. Ja ne ei ole pelkästään Suomessa. Näitä linjoja on maailmalla paljon ja se on aika mielenkiintoista, että mistä on tullut esimerkiksi Siperian metsiin. Vissiin ihan siis ties kuin pitkät, satoja kilometrejä, tuhansia kilometrejä pitkiä linjastoja, jotka on niin kuin, siihen liittyy tämä virsta, mitta, vanha mitta ja siihen verkostoon. Ja että niillä alueilla, niillä linjoilla ei kasva puutteneet edelleenkään niin kuin muualla ympärillä kasvaa. Ja ne on, sit ei ole oikein dokumentti, että koska ne linjastot on sinne vedetty ja miksi. Mutta että johonkin se liittyy. No joo. Olennaistahan tässä kaikessa mahdollisessa on se historiaan liittyen, että paratiisihan tarkoittaa puutarhaa. Eli se mitä on ollut ennen. Meillä on varmasti tosi sellainen syvä sielullinen tuntuva yhteys siihen muinaiseen vanhaan täällä meidänkin maassa ja ympäri maailmaa. Meillä on yhteytemme ympäri maailmaa. Niin tosiaan olennaista on se, että se oli puutarha. Tämä kaikki toimi silleen järkevällä elämänmyönteisellä tavalla. Mutta kun se ei ole poistunut se mahdollisuus, että se toimii edelleen, niin mihinkään. Mutta ihmiskuntaa nyt on vaan kammettu harhaan. Ja monista asioista pitää vaan tiedon levitä. Joo, mulla on tämmönen sivusto kuin organisaatio.fi. Tämä odottaja niin kuin huutaa, että pitäisi päivittää mulle kauheasti kovasti, mutta olennaista nyt siinä tässä, mitä minä nyt tästä vaan näytän. Niin kuin me puhuin edellisessä luennossa, niin oikein maailman nämä energiateknologiat, linkit ja maanviljely ja ruoan tuottamiseen liittyvät asiat, niin on täällä koossa tai paljon asiaa niistä ja terveyteen liittyvää tietoa. Tämä on vähän mulle niin kuin semmoiset puitteet, että eri elämän osa-alueet, niihin pitäisi nyt kasata paljon tietoa. Ja voisi olla ihan, voi olla hyvä tiedon keskus, tiedon avainten paikka nyt ainakin tällä hetkellä. Mulla on tosi moni ottanut yhteyttä, tai minuun on ottanut yhteyttä sen viime luentoni jälkeen, ja kiitän siitä. Toivon, että olette kuulemassa vaikka taas, ja pahoittelen, että en ole saanut toimittua ihan niin vinhaan tahtiin, kuin olisi pitänyt, että olisin saanut pidettyä yhteyttä ihan sillä tavalla, kuin olisi asianmukaista, ja hoidettua
niitä kysyy vastaan, että en ole vastannut kaikkiin ja niin eteenpäin. Nöyrä pahoitteluni tässä tällä hetkellä, jos olette läsnä. Mainitsin nämä Siperian linjat ja muut, niin tässä on ihan kyllä hyvä video siitä. Tämä on ystävä David tehnyt, Life Creations. No tässä on jokunen ihan mielenkiintoinen video. World Lines Mystery ja Life Creations. Mietin tässä aiemmin, silloin jo edellisen kerran, että jos sitä olisi laulanut, kun silloin oli täysikuu. Nyt on uusi kuu. Musiikki on niin parantava juttu ollut itselle ja tietää sen, että maailmassa musiikki tulee niin kuin parantamaan paljon. Ja taide ja luonto ja se, kun päästää ihmiset niin kuin saa hyvät olosuhteet vaan parantua ja vapautua. Me peräänkuulutan niitä juhlia. Me odotan, että ne tulee. Ne juhlat sitten, kun tämä saadaan kuntoon nämä asiat tässä meidän yhteiskunnassa. Voitaisiin sinänsä aloittaa jo, mutta vähän vakavat tilanteet päällä. Meidän pitää tiedottaa meidän lähimmäisiä, rakkaita veljejä ja siskoja, että ei ole oikeastaan niin kova hätä. Meidän pitää vaan hoitaa nämä asiat täällä kuntoon. Ja meillä pitää olla totuus meidän kanssa ja me on oltava valveilla kaiken suhteen ja tuettava hyvää sydämellämme, itsellämme, kaikilla teoillamme, jos vaan voi. Ja että todellisuus pohjaa sille, että asiat paranee ja rauhoittuu. Minun nettiyhteys katkeaa hetken päästä, mutta minä palaan saman tien, jos ehdin. Thank you.
Tervehdys. Voisiko joku vahvistaa, että onko me tosiaan takaisin linjoilla? Kyllä olet. Sehän kävi automaattisesti. Joo. Täällä taas sitten. Joo.
Kiitos elämän kautta. Joka joo. Ja tuota. Ennäköistä meininkiä. Se olisi ihan rakentavaa sinänsä ottaa ja näyttää tässä jotain tuota, joku linkkien loputon lista, jossa on kaikki maailman tieto tai jotain sinne päin. Tekisi videolle hyvää. Se on vaan ehkä tärkeintä, että tietää, että ne tiedot on olemassa ja niitä kannattaa kerätä ja pistää talteen eri energiateknologioista, mitä löytää, jakaa myös ja muuta, mutta joo, tuota, me olen hyvin avoin kysymyksille, jos teillä on jotain asiaa, mistä haluatte puhua, ja tuota, sen muista, me voi myös soittaa kyllä tässä aikamme kuluksi, ja tämä tuota, tämä on olennaista, miksi me otin tämän kuvan tähän. Ja noi laulut kanssa on silleen se Pachamama ja Taita Inti. Ne liittyy tähän, missä me ollaan, äitimaa ja taivas, kosmos. Liittyy meihin, meidän omiin juuriin, meidän omiin esiisiin, esiäiteihin. Mulle on mielenkiintoisella tavalla tullut paljon perumeininkejä vastaan elämässä ja ne on linjautunut jonkun verran sen verran sen kanssa, että laulan tuota ketsua lauluja kahta sorttia periaatteessa ja starkoja. Ehkä osaan toisen. Joo, niitä on tullut vastaan sitten enemmänkin itse asiassa. Mutta joo. Että on tärkeää pyhittää tämä elämä ja jokainen hetki ja jokainen päivä. Miettikää, miten hyvää se tekee alitajunnalle ja meidän keholle ja emotionaaliselle keholle, kun ihminen käy vaikkapa ajatuksissansa päivän asioista semmoisen yleisen hyväksyvän koosteen nukkumaan mennessään ja niin eteenpäin. Ja tulee tuntemaan oman tuntonsa ja on rauhassa sen, rauhassa sydämensä kanssa, niin joo, semmoiselle voisi pitää kansallisen juhlapäivän ja kannustaa ihmisiä katsomaan sisäänpäin ja miettimään, että mistä me ollaan ja miksi me ollaan täällä niin sanotusti ja miten sitä saa ihmisessä herätettyä kiinnostusta asioihin, ellei ihminen itse ole kiinnostunut. Se ei ole niin tarkkaa sen kanssa, mutta olennaista on se, että kun totuus on monista asioista akuutisti semmoinen, että asioille pitää nyt tehdä jotain. Meidän pitää hoitaa asioita paremmalle tasapainoisempaan tilaan ja muun muassa jakaa hyvinvointia tasaisesti ihmisille sen mukaan, että kellä ei ole niin kuin jotain hätää. Ja tuommoinen peruslähtökohta pitäisi nyt olla kuitenkin yhteiskunnassa, että autetaan avuntarvitsijoita ihan niin kuin meitä itseämme siis täällä tarkoitan. Ihan yhtä lailla kuin avuntarvitsijoita muualla maailmassa, jos se on meidän osamme auttaa. Että
olennaista on niin monessa näistä nykyajan asioista, mitä on meneillään, niin vaan huomata ja ihmisten tiedostaa se, että ne on eri agendojen näitä eteenpäin viemisen väyliä, ne kohuttavat asiat mediassa, median kohuamat asiat ja tämmöistä nyt ei ole sentään ennen ollut, kun tämä koronahuijaus, koronameiningit aika isosti jo järkytti meidän yhteiskuntaa se, että vaan alistuttiin sen WHO:n julistukselle, kenen päätösvallassa se oli, kenen pitkään, koskahan siitä jo tiesi nämä tietyt tyypit täällä Suomessa. Kaikki toi tulee vielä varmaan julki. Ja ei se nyt ihan niin mennyt, ei se mennyt ihan kunnolla hyvin vielä. Onneksi tuolla lukee Kalliossa, että Plandemic. Kallio on kirjoitettu Myyrmäen lähellä. Plandemic, se on niin kuin merkkinä siitä, että täällä ollaan jossain määrin hereillä. Se on suuresti innoittava asia. Mutta joo, sitä kaipaisi totuuden puhumista enemmän ihmisten ilmoilla niin, että sitä alkaisi vaan, sitä kuulisi vaan jostain. Ja niin kai se tulee olemaan, kun ihmiset alkaa enemmän puhumaan ja tiedostamaan sen, että itse asiassa se on hyvä, että ihmiset ajattelee ja on hyvä, että välitetään. Ja noi kaikki mahdolliset tämä, siis kun miten ihmiset helposti suhtautuu, kun ottaa joitain asioita puheeksi tai joku kysyy esimerkiksi jostain, vaikka nyt siitä Black Lives Matter -asiasta joskus tässä. Nyt siitä ei ole kuulunut minusta, se on vähän hiljennyt, eikös, vaikka maailmanmeno jatkuu. Niin, että kun joku kysyy siitä esimerkiksi, ja jos siitä nyt sattuu sanomaan väärälle ihmiselle väärät asiat väärässä järjestyksessä, niin siellä iskee päälle joku automaattinen reaktio. Ja kun niin monen asian suhteen on niin, myös ilmastonmuutoksen suhteen on niin, että kauheat tunnereaktiot iskee joillakin päälle, tulee hämmennyksen tila ja ihminen niin kuin niin. Maailmankuva vaatii murrosta, niin se ei tunnu, se ei, ihmisillä on vaikea kohdata sitä usein, mutta totuudella pakko tuoda asioita esille. Ja kyseenalaistamaan laittaa ja auttaa kyseenalaistamaan. Ystävät, hyvät, onko teillä ihmiset siellä ideaa asioiden, että mistäs tässä minä puhuisin vaikkapa? Minkä verran lienee muuten kuulijoita? Oletteko te 4? Täällä on 30, noin 30. No terve. Se on houkutteja. Että tosiaan mä vielä sanon vielä tälle, että saa puheenvuoron pyytämällä, kun painaa tuolta participants ja raise hand -osiosta, niin sieltä saa puheenvuoron. Tai sitten ihan chattiin kirjoittaa, niin mä voin lukea sitten puolesta. Ja kiitos Jukka ihanasta alustuksesta ja välihyräilyistä ja sitten soitannasta. Jopa, joo näin. Niinpä. Niin kuin minä sanoin ennen kuin alkoi video, että kun tähän saavuin, minuutit meni sille, että saavuin tähän ja sain kaikki levälleen näistä, mitä minulla on tässä esillä vähän jotain ajatusta paperilla ja muut. Mutta niin, että paljon energiaa liikkeellä ja tuntui siis semmoinen lievä hermostuneisuus niin sanotusti, mutta ei varsinaisesti.
vaikka minä puhun tässä monelle ja ties kuin monet saa tämän joskus vielä nähdä ja kuulla, niin mulla ei nyt sille tässä vaiheessa ole missään määrin semmoinen hermostunut olo, mutta kun minä jossain koulussa tai jossain pitää joku esitelmä, niin minä olin ihan kauhean hermostunut. Ehkä jossain määrin nytkin, mutta siinä on se suuri ero, että kun on sitä mieltä, että on joku asia, mistä pitää puhua ja että haluaa puhua, haluaa tuoda esille. Tämä on mennyt vähän nyt näin, että me en ole näyttänyt mitään ihmeen maailmaa mullistavia teknologioita, energiateknologioita ja ekosysteemien parantamisia, mutta on me niitä ainakin maininnut. Ja edellisessä videossa löytyy siihen liittyen. Tämä on nyt selkeästi vähän erilainen. Ja sitten jos ei osaa tai ei löydä sitä participants raise hand, niin sitten voi laittaa chattiin ja pyytää puheenvuoroa myöskin. Minä vielä tässä nyt vaan tämmöinen paperi, mitä en ole kääntänyt näkyville. Epigenetiikasta minä puhuin vähän ja DNA-ohjelmoinnista siitä, että meidän oma tietoisuus ja huomio ohjatessaan meidän energiaa tai energiaa meidän kautta, niin se suuntaa, huomio siis suuntaa sitä energiaa ja menee mihin ikinä me se laitetaan niin, ja millä tavalla, mitä tunnetilaa me tunnetaan ja muuta, niin se vaikuttaa niin paljon siihen, millaista DNAta meille rakentuu periaatteessa. Ajatellaan happamia ajatuksia, niin keho happamoituu ja niin eteenpäin, tai sitten jotain huomattavasti parantavampaa, niin se on olennainen juttu. Mainitsin myös se Wim Hof-metodin kehohallintaan liittyen ja hapeensaantiin. Happi itsessään, että sehän alkalisoi, nostaa kehon pH:ta, olennainen pointti. Mutta puhuin niistä tunnelukoista ja ihmisten reaktioista, kun puhuu jostain asiasta tai joku asia tulee esille, niin myöskin tämä meidän uutissysteemi ja koko uutisanti median suoltamana ja paljon myös se, mikä on yleinen realiteetti, se on vapautumassa. Ei ole niin paljon nyt sitä enää, mutta on kovin yleistä, että ollaan semmoisissa tiloissa, jos avaa TV-uutiset vaikka, niin mikä on tunnereaktio, mikä ihmisissä herää? Tulee se flight or fight, tai fight or flight, eli taistele tai pakene reaktio sisimmässä jossain, kun tulee kauheata uhkaa päälle, kun katsoo. En ole katsonut enkä niistä paljon sanoa mitään. Se on systemaattisesti tarkoin tehtyä aineistoa, mitä TV-uutisissa näytetään, mutta tosiaan se, että fight or flight on reaktiona niin yleinen ja semmoinen, mikä jää huomaamatta myös ihmisillä huomattavan usein, että ei huomata, miten reagoidaan. Ihmiset on hyvin automatisoituja ja se ei ole kovin hyvä. Pitäisi olla ehkä enemmän valveilla. Niin siihen kannustaen jokaista, jonka kanssa puhutte jollain tapaa, ehkä vaan omalla valollanne. Ja se ei ole mitään vaan, siinä on se väri ja kaikki hienoa, mitä tarvitaankin. Hyvä ottaa kyllä asioita puheeksi. Tämä aika, että netissä on paljon luettavia tekstejä. Aineistoa, joka voi kuohauttaa ja mitä ikinä. Saada ihmisen niin kuin heräämään, että hei, täällä maailmassa on meno nyt
niin hullusti, että tälle täytyy tehdä jotain. On kovin niin kuin aktiivinen anti semmoiselle netissäkin. Ja netissä ja mitä systeemi nyt ihan katastrofielokuvia näyttää ja muuta, että ilmastonmuutos on silleen pohjana ja mitä ikinä. Mutta totta kai ihmisen luontainen tarve on tehdä jotain hyvää ja sitten ottaa osaa johonkin hyvän tekemiseen ja muuta. Siitä tulee hyvä olo, kun tekee jotain merkityksellistä. Niin sitten on tämä teennäinen, olemassa teennäinen sen hyvän olon tunne. Ja sitähän on kaiken maailman nämä monet pelit tekee sitä. Monet pelaa pelejä siksi, että ne saa siitä sen jonkun dopamiinivapautumisensa aivoissa ja olotilassaan ja hyvä olo. Ja semmoiseen monet jää ihan kiinni riippuvaiseksi, jos niillä ei ole jotain parempaa tekemistä tilalle. Ja kun pitäisi tosiaan nyt vaan olla, pitää kehittää ja pitää järjestää ihmisille hyvää tekemistä ja itse tehdä, niin nämä on sitten ne luettavat tekstit. Kanavoidut viestit on yksi tämmöinen, mitä henkisissä piireissä olevien ihmisten tietää lukevan ja olevan, että niitä on netissä saatavilla. Olen niitä itse lukenut onneksi aika kauan sitten, 2003 ja 2004 ja silloin niihin aikoihin. Ja me kiinnostuin lukemaan sen sortin informaatiota. Ne liittyy johonkin pyhään geometriaan, mihin mistä me päädyin sisään semmoisiin, mistä sitten tuli vastaan myös kanavoituja viestejä. Se pyhä geometria on erittäin mielenkiintoinen ja todellinen juttu. Ja mä olin nähnyt voimallisia unia, jossa oli jotain geometrisia kuvioita, jotka vaan muotoutui ja niissä oli informaatiota itsessään. Ja sitten niistä lukeminen, pyhästä geometriasta lukeminen, niin se resonoi minun kanssa, mun totuuden tajun kanssa. Ja minua kiinnosti lukia. Ja tosiaan, silloin oli näissä kanavoiduissa viesteissä sitten oli kaiken maailman semmoisia tahoja, jotka nyt, joista silloin vähän eri tavalla kirjoitettiin kuin nykyisin ehkä. Mutta joka tapauksessa silloin oli muun muassa tämä nykyisinkin mainittu Nesara ja Gesara. Silloin oli pelkkä Nesara. Niin oli niissä viesteissä esillä. Ja opin minun kokemukseni kautta, että niihin viesteihin ei ollut kyllä luottaminen ajoitusten suhteen ja valkeni kyllä sitten kans, eikä me mitään pitkään niihin syventynyt sinänsä puolustuksekseni sanon. Mutta siis valkeni, että on siis, kun tietää, että systeemin nämä media ja muu koulutussysteemi on erittäin pitkälle vietyä propagandaa ja manipulaatiojärjestelyn tulosta, niin samoin netti on varsin aktiivinen ollut sen osalta, että kun siellä ihmiset jakaa tietoa ja on paljon hereillä olevaa väkeä, niin siellä myös on sitä kalastelevaa, resonoivaa informaatiota, jota ihmiset yritetään saada seuraamaan. Ja se on se seuraamaan erityisesti se juttu. Jos luetaankin joku olennainen asia ja tieto sieltä, meidän pitäisi oikeastaan alkaa tekemään sillä jotain. Meidän on pakko alkaa puhumaan siitä, mistä meidän pitää kaikesta puhua tässä meidän yhteiskunnassa, mikä on niin kuin salaa väärin. Me suojelisin lapsia ja suojelisin kaikkia vähäosaisia ja huonosti voivia ja sairaita. Niitä pitäisi auttaa. Niitä, jotka tarvitsevat apua. Mutta meidän systeemi nyt tällä hetkellä pimittää tietoa jostain rikoksista, mitä on tapahtunut ja tapahtuu. Suojellen niitä niin kuin rikollisia oikeuslaitos. Ja me silleen toivon ja me sanon, että poliisissa on
on jotain hyvääkin siellä, jotka oikeasti haluaa ja tulee selvittää näitä juttuja, mutta niin nyt ainakin pitäisi. Ehkä pikkusen resursseja sinne joihinkin aiheisiin, niin enemmän. Että periaatteessahan tämä, jos me niinku lakia halutaan seurata, niin sehän se olisi hyvä tie, oikeita lakia seurattaisiin ja alettaisiin vaan katsoa, että mikä meno on laitonta meidän yhteiskunnassa, niin saadaan sillä asiat kerralla kuntoon. Oikeuslaitosta oikeasti totuutta halventavat hyvä veli -verkostot pois noista viroista, missä ne on nyt. Mutta noin, mitäs? Täällä on Jukka Yleisön kommentti. No, tervetullut kommentti, vaikka asiani jäi jotenkin, lause jäi vähän kesken, mutta en tiedä, mihin sen just jatkunut. Mitenkäs, ai niin, stop sharing tuolta. Täällä ollaan kommenttien puolella. Mutta ihmisten tarvetta tehdä hyvää, niin sitä käytetään härskisti hyväksi. Esim. Veikkauksen peleillä, jota mainostetaan hyvän tahdon peleinä. Niin, koko homma, koko järjestelmä on kaatattu kyllä hyvin, hyvin pitkälti. Veikkauksen pelit tai joku Punaisen Ristin rahojen keräykset Clinton Foundationin johonkin pohjattomaan kassaan Haitin osalta ja mitä ikinä. Onhan niitä. Ihmisten tarvetta tehdä hyvää käytetään, mutta ehkä just siihen asiaan, koska sitä tarvitaan lisää, sitä hyvän tekemistä, niin siihen tarvitaan jotain näitä konkreettisia väyliä, välineitä niin kuin päästä vaikuttamaan. Mikä se auttaa ihmistä? Mikä auttaa siinä tilanteessa? Totuus. Totuus auttaa. Moni miettii, me on kuullut ihmisten keskustelevan siitä, että onko jotain absoluuttista totuutta olemassa, tai että onko totuutta olemassa, vai että onko tämä kaikki kuitenkin tämmöistä meidän havaitsemaa asiaa. Niin. No, sanon, tähän pohjautuu kaikki uniajalle ja tietoisuudelle ja meidän havaitsema todellisuus on aina on heijastusta meidän omasta katsantokannasta tai käsityskyvystä. Vain sitä meidän käsityskykyä laajentamalla me pystytään vastaanottamaan enemmän meidän todellisuudesta asiaa. Ja sitten ne on niin kuin oikeasti rikkoutuvat ne väärät kaavat ja rajoittavat lasituskaavat, jota ihmiset tuijottaa ja ei usko, että voi nähdä läpi ja ei nähdä jotain muuta, vaikka meillä on muuta näytettävänä. Ehkä tosiaan ryhmänä olisi hyvä miettiä, että minkälaiset jutut meidät tässä, miten me päästään eteenpäin, mitä asioita tuomalla esille päästään eteenpäin yhteiskunnassa, yhteiskunnallisessa vaikuttamisessa. Ja niin, Taisto Mäkelä, joo, sanoo, että ihmisten riippuvuuksien hyväksikäyttö taitaa olla maailman suurin business. Niin se taitaa olla kovin pitkälti. Se on massojen mielenhallinta, joka on sen porukan agendana, joka asioita eteenpäin vie. Se on massojen mielenhallinta. Siihen pitää herätä. Ja siis just sen laajuuden ymmärtäminen, että miten valtavaa se on. Sehän se on isoin asia. Ja on ollut itsellekin tulla vaan tajuamaan, että miten tosi laajaa toi se systeemin miten pitkälle vietyä se on. Ja se ei ole teoriaa, kun aletaan katsomaan, että miten nämä asiat tosiasiassa on. Niin siitä absoluuttisesta totuudestahan minä olen sanomaan, että tosiaan se ei ole teoriaa, eikä se ole
astraalitason harhaa tai illuutiota, jos jotain asiaa sanotaan todeksi, mikä totta on. Ja se totta, se on se, mikä vakauttaa meidät tähän maahan ja tähän maailmaan ja todellisuuteen ja neljään ilmansuuntaan, nyt hetkeen. Niin se, miten asiat on. On ollut ilo puhua taas. Tämä on aika mielenkiintoisella tavalla taas, ties mitä tästäkin seuraa. Saa olla äänessä. Kello on 22.11. Ja joo, mun tämä lähetin tässä meinaa vissiin olla suht vähissä. No, 14 minuuttia, mutta epäilen, että toi ei näytä oikeeta. Joo, täällä on kysymys, että onko ihmisillä kyky tunnistaa totuus? Ihan varmasti. Me on aika varma, että on. Se on yhtä lailla kuin se veden pyrkimys päästä virtaamaan luonnollisella harmonisella kultaisen leikkauksen mukaista matematiikkaa seuraavalla tavalla, niin yhtä varmasti, kun se vesi tekee, pyrkii luonnostaan tekemään niin me pystytään tunnistamaan totuus, mutta se pitää tapahtua tiedon pohjalta. Intuitio ja sisäinen fiilis kertoo, se kertoo paljon, mutta meidän on otettava tosiaan perusasiat ensin. Tosi tärkeää, että onhan siis moni voi saada oikeaa tietoa vaikka heiluria käyttämällä tai varpua käyttämällä, mutta meidän pitää saada yhteinen ymmärrys kans, että asiat on jollain lailla, niin sen sen antaa vaikuttaa ja toimia meissä meidän kautta. Sen hyvän, mitä se tuo, kun me yhdistetään tietoa ja yhdistetään ihmistaitoja, tietoja ja väyliä asioiden viemiseksi eteenpäin. Mulla on ajatusta omavarainen energiantuotanto. Se voidaan toteuttaa monella eri tavalla, mutta omavaraisia ruoantuotantosysteemeitä. Niin niitä on hyvä edistää, niistä on hyötyä tälle maalle ja jokaiselle maalle. Semmoista projektia mielessä. Ja kaikki luonnollinen. Kun luonnosta otetaan mallia, niin saadaan jokainen asia toteutettua tehokkaammalla tavalla. Niin toi katsantokanta tulee kyllä avartamaan paljon ja mahdollistamaan paljon. Tässä kohtaa olisi varmaan hyvä sanoa kiitos-sanat, että saadaan tämä purkitus suoritettua ennen kuin sulta katkee siellä yhteys. Ja joo, jos se sitten tämän virallisen osuuden jälkeen edelleen linjoilla. Ja kiitos Jukka tosi paljon, kun pääsit tänne taas alustamaan tämän lähetyksen. Ja sulle nyt loppusanoi aikaisemmin tähän nauhoitteeseen vielä. Kiitoksia. Joo vain. Kiitos. Ollut taas ihan kiva ilta puutarhalla. Täällä oli viimeksi niin hyvä. On kyllä ollut ihan hyvä nytkin. Rauha. Rauhamaassa. Lähellä luontoa. Tämä on siis oikeasti, minun pitäisi olla niin kuin täynnä jotain täyttä inspiraatiota toimittaa asiaa tässä, ja me on hiljaa.
Mutta ehkä se olennaista on juuri myös meissä kaikissa niin se läsnäolo itsessään. Asioiden toteutumisen aika ja hetki tulee oikealla hetkellä. Ja niitä ne tulee usein ihan yllättäenkin sattumalta. Silloin vaan on hyvä pyrkiä toimimaan ja toimia sen hyvän puolesta.